Teettekö te ikinä silleen, että kun teillä on tulossa joku iso ilta, järkyttävän iso ilta, tulee herkuteltua, tulee mahdollisesti juotua alkoholia paljon, niin te ansaitsette sen kyseisen illan siinä samana päivänä. Mä pyrin tekemään aina silleen, ja mitä mä meinaan siis sillä, niin on se, että mä saatan vetää jonkun 5 kilometrin, 10 kilometrin lenkin sinä päivänä, kun mulla tulee tällainen järkyttävän iso ilta. Ja mä tiedän sen, että tosi moni sanoo tässä kohtaa, että sun ei pidä ansaita mitään juhlimista, herkuttelua, ryyppäjäisiä, kissaristiäisiä, mitään. Että sä arvostat ittees silloin, kun sä et liikaa ruoski ittees. Mä oon eri mieltä. Mulla on kokemuspohjaa tästä. Mä olin ennen tällainen ajattelija ja nykyään mä oon eri mies. Nimenomaan sä arvostat ittees, kun sä ansaitset sen sun tulevan dopamiinin. Oli justiin kyseessä joku äärimmäinen herkuttelu tai ryyppäjäiskeissi, mistä tulee vedettyä 15 keskiketterää tai ihan mitä vaan. Mutta mä lupaan, että sulla on paljon parempi fiilis, kun sä oot vetänyt sen tunnin lenkiä aamusta versus kun sä et oo tehnyt sitä tunnin lenkkiä, kun sulla tulee tällainen iso ilta.